Juu. Elikkä me oltiin menossa Kanadaan tapamaan Jonne Bisonin näiden jänisten lailla. Eli meidän tehtävämme oli pysäyttää revontulet paikalleen. Minkä takia meidän mukaan pitäisi? Sly, sä feilasit meidän tehtävän. No anteeksi. Tuo kivääri on muuten mun. Eikä ole. Hetkonen. Tässä pelissähän ei pitänyt olla aseita. Mikä sitten oli toi kivääri? No en mä tiedä. Mutta ei jaksa zoomata siihen nyt enää takaisin. No niin, elikkä me löysimme pajan, missä oli hienoja kynsiä. Ne olivat minun kynteni. Minun koristekynteni. Ja nyt ne ovat John Bisonilla. Sillä saakelin. Se ei ollut muuten sai John Bison, se oli Jonne Bison. No sillä Jonnella kuitenkin. Ja se on sen luokan Jonne, että se saa turpaansa niin pahasti, että lätty lätisee kirjaimellisesti. Madness. This is Sparta! Anteeksi, Sly, kävi ihan kaamea vahinko. Anteeksi, minä katsin sinun keppiäsi ydinaseena ja se meni rikki. Anteeksi, toivon, että voin korvata tämän sinulle vielä jotakin. Sinä teit mitä? Sinä käytit keppiäni ydinaseena, että voisin lyödä vartioita paremmin ja tappaa ne paremmin. Joo. Juuri sitä ajattelin. Paitsi, että et voi käyttää sitä ydinaseena, koska poisti sitä kaikki ydinasepäivitykset. No voi perhana sun kanssasi. Yhtä aikaa viileä ja pimeä, vähän kuin Suomen syksy. Keula huolella pystys, tähän enää nuoret pysty. Voit koittaa hypätä mun kenkiini tai Bentleyni. Jos on varaa bensiiniin, mä painan reikä päässä. Delfiini, teidän kutsimussukat, mun eksiini. Ne kaikki sanonut mua naristiksi ja mielisairaaks. Mut se huus on vaan tuonut mut mielipaikkaan. Pelin kovin, silti niska limas vieki grindaan. Etsi vastauksia kallon kutistajalla vietin aikaa. Kelasin, haittaakse, jos on sekasin. Ja se tekee sun maailmasta Las Vegasin. Kuokeita mirkkui, nopeita kiesei. Sori mutsi, mut mä olen vaan mies hei. Meitsi laulaa, etsii mielen rauhaa. Rukoilee, että saatana jättäis miehen rauhaa. Ne ei ymmärrä mua, on tänne Joo. Tulevaan Beyblade-turnaukseen on vain muutama päivä, ja minä aion käyttää minun spinneriäni. Sen nimi on Grand Capricorn. Ja sen ansiosta minä aion voittaa The Slime-kynnet uudelleen itselleni. Olen jo varma voittaja. Minulla on varma laukaisu, mutta en itse osaa edes laukaista oikein Beybladea, koska aina kun laukaisin, niin laukausin nauhani menee rikki. Joten Slime, jos olet siellä, niin älä osallistu. Vaikka miehellä on ikää, Bisoni on erittäin tyhmä. Kyllä noin vanhan ihmisen, ei kun siis eläimen, pitäisi tietää, että mitä enemmän asioita kieltää, sitä enemmän niitä aletaan tekemään. Joten me aiomme osallistua tähän Beyblade-turnaukseen, Suomien välisen Beyblade-turnaukseen. Hetkonen. Ollaanko me Suomessa? No kyllä olemme. No miksi tätä meille ei aikaisemmin kertoa? No Murrayn piti kertoa se sinulle. Mistä se olisi se tietää? No eihän Murray toki tiedä, että mihin hän on ajamassa. No ei se yleensä tiedäkään. No ei tiedäkään, mutta nyt kuitenkin. Tuossa on karhu ja sinun pitää varastaa sieltä karhuhampaita. Ja siinä on sinun tehtäväsi. Ymmärsitkö? No, ehkä jotenkin. Okei, Sly. Nyt sinun pitää mennä tuonne luolaan, missä tapaat jättiläisharmaa pandoja. Ensinnäkin, mitä jättiläismusta, no ihan mitä liää, ei ole olemassakaan. Toiseksi, mä en todellakaan mene minkään jättiläissäkään viereen. Ensinnäkin, lintsasit Milsan tunneilta, joten et voi tätä mitään eläimistä. Ja toiseksi, pelin tekijät on osanneet käyttää mielikuvitusta, sinä et. Siis mitä? Sinä olet pelihahmo. Sinulla pitäisi olla rajaton mielikuvitus. Mutta ei, sinulla ei ole mitään, sekin kesken jäänyt kakka.
No kyllä mä oikeesti osaan käyttää mielikuvitusta ja mun sellainen on. Mä vaan vitsailin. Ai noiko mukaan jotain pandoja? No pikemminkin sukua jollekin Beyblade petosirun karhulle. No totta kai ne on sukua Beybladein petosirrojen karhulle. Eikö sun ollut yhtään kuullut, se Jonne Viisonen kaamea Beyblade-intoilija. Hänen takiaan nämä näyttävät ihan petosirru Beyblade-karhuilta. No joo, mutta mitä mun pitäisi tehdä? Se kun pitää ottaa karhuilta hampaat ulos, työntää ne takaisin, ottaa taas ulos, työntää takaisin ja ottaa ne sitten vielä kerran ulos. Eihän tossa ole mitään järkeä. No jos sä käytät mielikuvitusta, joka sulla muka on, niin siinä on järkeä. You fucking kidding me. No I don't. You little biatch. A song for the broken hearted, a silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my stood their ground. Tommy and Gina never back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Looking even look, you gotta make your own breaks. It's my